toiselle kaistalle jos perkele, kun ne tulee perkele koko aika. Jarruta saakana. Kui vitusti niitä oikein on täällä? Tää on vielä vaskitsa menee tossa keskellä tietä. tietä. Jumalauta, tämähän on... Tämähän on nähtävyys. Toikin tossa perse pystyy. Tämähän on nähtävyys. Kato nyt, no onhan tää nyt tavallaan nähtävä, mutta ei tää oo kivaa tällä. Kato kuinka paljon näitä etäkäyttöä ympäri. Voi helvettinen. Meni ylitääks tää päivä? Tää varovasti mene sen perseeseen, eikä se lähde siitä vittuun toi yksikin. No ihan älytöntä tää toi nuuskii tossa asfalttiin toi yksi perkele. Ne vaan jatkaa Sama välimaton koko ajan tänne tyhjää. Menkää vittuun eihän te päästä mihinkään tästä perkele. Jumalauta. Tää nyt kuudeskeli. Eikö toi yksi saatana ääliö mene tosta teestä mennään niin väärään suuntaan, että ne seuraa meitä. Voi vittu saatana, me jäädään tähän huomiseen. Tuo yksi kyrpä jäi tohon vittu, mitä se tekee? Kaivaan Pöytää jumalauta meitä. Ei helvetti, mikä Nyt kun lauta. nää jatkaa vaan täältä meidän suuntaan. Nyt se lähti se yksi kyrpä siitä eestä pois. Mutta kun lisää tulee saatana tohon. Kato, meidän takana ei oo mitään. Älytön tällainen. Ne ohitti kaikki vielä jo uudelleen. Kaikki tossa eessä. Ei jumalauta. Perkele hyttynenkin se saatana. Ne on kaikki tässä saatana eessä. Menkää ne mettää jumalauta. Saatana ääliöt. Nyt ne on taas kaikki eessä. Ei jumalauta. Äsken on ollut hyvä sauma päästä, niin eipä yksi täyttää persettää tuolla. Me varovasti vaan eteenpäin, ettei ne päästää eteen tunkemaan. No eihän mä voi mennä päälle. Aja vittu yli ne saatana. Se on aika kallis paukku, jos johonkin kaada. Joo, mutta ei tääkään oo kiva, että tällainen tulee tukkoon ja ajotien. Onks takana muuten autoja? On sekä. Toskin yksi höhlä, kato. Nyt ei voi Menkää mennä. nyt perkele siitä saatana. Vitun vasikka. Tuo yksikin on kuin hölmö tuossa. No niin aja varovaa, kato meneekö se siinä. Jääkö se yksin makaamaan? Ei kai siellä ketään ole eessä, mutta no ei siellä ole, kun tuo vasikka on yhtä. Ne tulee tuolta välistä koko aika, tuo varo, ettei tuu tuo listi autojen väliin itseään. Go, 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 go. Go. Älä aja niin kovaa. Hopi. Ne jatkaa, Vittu kun ne menee tien täydeltä. ne jatkaa tot tietä. Me ollaan vittu Ei. Tästä kun mennään... Kuusamoon asti tätä vauhtia. Ei jumalauta. Nyt rupee vituttaa. Ne kävelee Sieltä Kuusamoon asti ohi, nää no. porot täällä perkelee. Vittu sentään mä sanon. Nyt rupes vittu. Eihän tässä oo mitään tolkkua jumalauta tällaisessa. No älä nyt siinä se saatana me vittuun sen persees katsi. Saatana. Kato kun on hölmöjä. No eläimiä. Tää on paskan päältä ajetaan. Kato. Paskoo tielle. Totta helvetti. Nyt on renkaatkin paskas. Mikäs se oli? No renkaat on paskas. No se onpa. Varosti no yksi pikku... Voi vittu saa. Menkää nyt vittuun siitä tieltä sinne mettää perkele. Ei täällä maantiellä mitään ruokaa oo perkele. Varosti siinä on sivustaan yksi perkeleen poro. Kyllä mä katon, ei mulla. Helvetti. Hopi! Saatana, no lisää tulee tuolta mettästä tohon eteen. Ei jumalauta. Menkää nyt vittuun vettä kela. Se on taas tuo vitun vasikka. Pitäis päästä tohon toiselle kaistalle, kun siinä Me emme päästä, kun täällä on auto ja sitten nää porot tulee siihen eteen. Ei jumalauta mä sanon. Ja mä oon tällaista saumaa ennen nähnyt. nyt näet. No tässä menee, no me ollaan kyllä 6 mennessä siellä selvitään. Älä nyt ressaa, tää on kivaa. Ei oo. Mulla 3 saa pyörinyt tää vitun porovideo. No ei. Mut kun nyt tulee kato, koko yhtään ei oo pienentynyt tuo. Kato. Ei siinä oo ketään enää. Onhan. Me eteen, onks siinä joku? Valkoinen vasa. Onks siinä? Valkoinen poro. Aja vittuun se siitä. Ai tossa. Perkele. Toi pitää pelästää. Yksi kaivaa vaan munia. No yksi raapii päätään. Missä vittu valkoinen huuasta, että ne helvettiin siitä saatana. Älä jumalautkaa. Yritäpä säkin vähän antaa tota kaasua. Sä et pysty, kun sä et olla automaatti. Pystyyhän me No silleen... kun menee koko tien tän leveydet. Yritäpä tehdä tätä autoa. Muutakaa hepsit, kun se on saata. Eiks nostaa vähän ääntä, ei kiinnosta. Tööttää vähän. Huts perkele. Menkää ne vasemmalle kaistalle välillä. Tööttää vaan vittu. Vittu tulee vaan enemmän lisää. Kyllä nyt on koko tien täällä. Pääsit tonne, että olet paljon jäänyt tonne sivuun jo. Niin mä tulee kohta, No ohitu. Tööttää perkele. Ei Sieltä sivusta vaan. Älä vittu se. Täältä tulee yksi kusipää jo eteen. Perkele. Anna mennä varovasti nyt. Ei siinä on yksi vitun vasikka taas jaloilla. Voi vittu. Menikö se vasikka vittu? Tuli et. Onko se vielä siellä? Ei jumala.
jumalauta. Viedäks se on? Nyt ois perkele kun saas... Kato, se ei syömään. Saatana me vittuun helvetin tööttä. Yksi homma, saatana. Tööttää. Ei auta. Ei vittu mitään ei raktio saatana. Kun on hyttynen saatana. Nyt alkaa pikkuhiljaa aukea, tuolla enää montaa. Kyllä ne kohta tulee kaikki ohitettu. Eikä vielä. Tööttää vaan ne lähtee. Nyt me meidän päästään 100 metriä tuolta samanlainen vittu Ei porolla. toivotaan, ei oo. Tööttää jo perkele. Ängen väliin. Älä saatana, siinä on joku tossa. Vittu saatana, tää kenen nää soitat vielä vittuun. Sinä meet vittuun siitä, varo. Ja sulla Tulee on. sivus perkele. Kato, ei suos. Oi jumala. No, ei siihen noin. Onks tää hyvä kyllä? Kohta vissiin vois. No niin, sinä saatana siitä, painu vittuun. Ja lisää tulee tuolta. Älä nyt perkele nojaa ja kyllä tästä kohta selvitään. Vittu noin vähän. Monta autoa on takana, kattokaa. No kyllä me nähdään sit. Tuolla on On vittu, yksi onks tuo pers- punainen palli? Vittu. Siinä on yksi pienempi varo. Päästään pois, wuhu! Ves vittu, että me lähdetään ennen kuin tulee uusia poroja. Varo se yksi tulee kohta. Saatana! Painu vittuun